Ja harmi, ei semmosia nimiä saa koirille antaa. Niin, kun ajattelee, että sitten kun ne on jotain harmeja tai tämmösiä, niin sitten ne on helpolla harmeja. Katsotaan, mitä hän tuumaa, että pysyt sä siinä ihan vaan paikoilla. Katsotaan, innostuuko se mun kanssa mitään. Tää on ihan uuden uutupainen. Oi, meillä on brand new ketti. Oho, tähän ammuttiin. No niin. Täällä kuule rutisee. Saa varmaan ruveta lisää tekemään näitä. Tekemään näitä keppejä meille, kun noin kauhea sentään. No niin, jälissä. Joo, sulla on poskiparvetkin tuolla välissä jo. Kyllä kömpelöt nää. Onko tää rekattu tervut vai? Tervut, joo. No, että, hieno on. Kiitos. Kiitos. Ohjaaja on se ikävä ihminen, joka ottaa tänne. Tulitikkutehtaan siitä pois. Kertakäyttöisiä keppejä nyt tällä kertaa. Niitä on yksi koira tuohon tehtiin. Okei, no se on ihan hyvä. Sori. Hyvä. Liian tuore puu.